tämän piti olla tämä. Oohan siellä. Miksi tämä paska eläkkää? Voi hyvää isänä. Pitääkö se tuolla olla sitten? Paderskius. Pitkästä aikaa. Oho. Nyt tuli kuule mahtava vehe ostettu. Ja on kallis. Voi kauhia paikka. Ei siis tänne kotiin tätä ostettu, mutta tuolta plantaasilla, kun on niin paljon sitä heinikkoa, niin oo, säästää itseään, kun ajelee tämmöisellä. Että tämähän on siis, tämä on kyllä kaunis. Ja sitä paitsi monilla ei ole
peiliä. Tämä on hieno lisävarustus, koska tässä pystyy koko ajan seuraamaan, mitä takana tapahtuu. Kuinka moni ohittaa. Voi voi. Joo, tämmönen tuli tuosta yhdeltä tutulta ostettua. Sai halavalla niinku Sulovilein aikanaan osti näitä, mutta tämä ainakin toistaiseksi toi. Voi olla, että se kauan toi. Joo, vähän on terät huonot, mutta pitää siihen ostaa uudet. Niin. Tuskinpa on isoa omaisuutta maksaa. Niin kyllä tällä mukavampi tällä on ajella, kuin mitä on niitä meillä niitä työnnettäviä. Niin. Tulee vähän enempi. Miten sitten leveä tämä on? No vissiin 96 senttiä tuo leikkuuleveys. Tai mikä en mä tiedä, 110/9, kun en minä. Että ihan sama. Kumminkin enempi se on kuin tuolla työnnettävällä, että niillä kähisijöillä. Joo, tämmöstä se on, kun laiskaksi tulee, niin joutuu ostamaan kaikki. Tai ei välttämättä laiskaksi, vaan mukavuuden haluisempaksi. Toki on ollut aikaisemminkin tämmöinen, mutta se oli silloin, kun asuttiin vähän toisaalla, niin ja oli mansikan viljelyä ja kaikkea. Silloin piti olla, kun sitä oli ihan älyttömästi. Sekin oli tämmöinen murrikka. Mutta oli vanhempaa mallia. Toki kun sitä on aikaa niin kauan kuin se oli. Nämä on kyllä aika lujia koneita, että eikä näitä ihan hajalle saa. Ihan, jos vaan vähäkään öljyä pitää ja huoltaa, niin pitäisi olla brick and strut. Ihan tuota. Onko tämä brick and strut? En minä tiedä. En. Tämä on enduro-malli. Tämä menee. Menee tämä ihan alas asti tämä. Se menee ihan. Oi, kato tästä keula. Siis tämä on aivan mahtava peli. Nui kato, on siinä hyvää huolta. Vähän öljyä on valunut, mutta se kuuluu asiaan. Se pitää ollakin tämän ikäisessä jo öljyvuolta. Ihan niin kuin Opelissa. Öljyä pitää vuotta. Very important. Pitää vähän puuhiistella, peestä ja sillä lailla. Eihän tämä mikään näyttelykampessi sinällä ole. Enduro. Tietäjät tietää, onko tämä brick and strut. En minä tiedä. Eikä mua nyt itse asiassa kauheasti kiinnosta. Jos tämä eteenpäin kulkee ja näkyy tulevan pakkikin toimivan, niin se mulle riittää. Joo. Tämmönen kihaus tänään ja se olisi viikonloppu eessä ja pitkä viikonloppu vappa, 4 päivän vappa pitää lähteä. Itse asiassa sittenpähän näette mitä todennäköisesti tulee tuonne kanavalle tämän 4 päivän sisällä. No joo, ei sitä sen enempää. Katsotaan tulleeko mitä mitään. Sanon vaan sille, että mulla on keikka. Laulukeikka. Niin siitä sitten ehkä tulee jotain videoa. Muutama biisi. Mutta tai sitten ei. Todennäköisesti tulee. Mitä mä tuossa jahkailemaan? Pitemmittä puhetta. Näemme taas. Moikka!